yleksimisiä. Mä oon Vai. Nää on kyllä nää leikkimiset niin kivat housut. Voi että nää leikkimiset on ihan tuollaiset housut. Vittu. Näihin se luona. Lauantaihan alkaa auton tankkauksella. Sitten haettiin Kirpputorilta 29,80. Kohta itse asiassa tässä niin lähiaikana se kissa lähtee. Kokkeiltapas sille yhdelle naisille ja mennään semmoisen paikkaan, missä jo sitten siellä on yksi kissa, mutta ei ole mitään koiria tai semmosia, niin saa enemmän huomiota se kissa siellä. Nyt näyttää olevan tuo. Ja siitä saa kuitenkin sitten rahokki. En mä tää ole sitä 600 maksanut. En olisi kyllä itse täytyy sanoa, niin en missä nimessä maksaisi kissasta 600. Ehkä vittumaisen kissa, minkä minä elämäni aikana tavannut. Ei ne tavalliset kissat tuommoisia ole, mitä ne on nyt. Muallaiskissat tai mitä miskä helvetti sitä kutuuttankaan. Ei ne kyllä noin jästipäätä ole, että kun ei mikään kelepa. Minä muistan, minun tädille oli joskus kanssa tuommoinen persialainen, niin vittu se osti sille kuule, niin lihaa tiskiltä osti lihat, kuule vittu se söi se kissa paremmin kuin se itse omistaja. Hienoja lihoja, sanotaan sälle pitää olla tämmösiä, ei tämä syö mitään tahaa. Minä sanoin, sehän alkaa kissa olla silloin kun karva käytetään, kun ei mikään kelepa. Jos ei karva käsille ruppee vittu Suomen ruoka kelepomma, niin ei kun vaan johonkin sukkullaan ja pikalaaka sulla takaisin. On se nyt kumma perkele, jos ei ruokakeleippuus saada. Mitä helvittää? Eipä ne silloin kovin huonosta olosta tulee. Ei ruokakeleippuus. Kyllä ainakin ite tiedä, mitä joskus on tiukempina aikoina, niin nälkä oikeesti ollut, niin se, sitä laittaa suuhun ihan mitä tahaa. Vaikka paska pökälle, perkele, että mitä sillä kauppakassista paljastuu? Kissan ruokaa, 2 punaista maitoa, eli oikeita maitoja ja sitten 1 sininen vesipurkki. No niin, nyt ollaan koirapuistossa. Täällä on känkstä. Johtaja känkstä on tuossa. Ja känkstä lähtee tuonne, siellä näköjään on. Siellä on jotta muitakin koiria tuolla. Tuossa oli semmonen helvetin iso susikoira, niin vee pois se. Ei tykkää kulmaa uroksista. Ei se ostu sitä pamajalasta välittänyt mitään, mutta prunnosta ja tahkosta. Kyllä minäkin voisin tehdä jostain maahanmuuttajista tai tuommoista niin haastattelu. Jos näkisi, kun ne tekisi haastatteluja kysyisi, että hello, how is the time in Finland? Do you have a bazookas or a nuclear weapons? You can tell me, I don't tell anyone. Where is the weapon? Where is your bazooka? Do you have a it's home? Where is the bazooka?